Jos asut useamman ihmisen kanssa, olet jo huomannut sen. Kissalla on yksi ihminen. Hän saattaa tietää muistakin, saattaa hyväksyä hellyyden keneltä tahansa, mutta on yksi tietty ihminen, jota hän hakee kun haluaa levätä, kun on peloissaan, kun haluaa yksinkertaisesti olla jonkun lähellä. Ja tuo ihminen tietää läheisenä kuka hän on. Mitä hän ei tiedä, on miksi. Miksi sinä eikä joku muu? Miksi tämä valinta tehtiin ja mitä se todella tarkoittaa? Tähän vastaamme tänään, ja vastaus on syvällisempi ja henkilökohtaisempi kuin useimmat ihmiset kuvittelevat. 94% tämän kanavan katsojista ei tilaa. Tämä kanava on yhden ihmisen tuottama, joka viikko todellisella omistautumisella. Jos sisältö tavoittaa sinut ja tuntuu merkitykselliseltä, tilaus on se, mikä mahdollistaa tämän jatkumisen. Paina nappia nyt. Ensimmäinen asia, jonka kissa arvioi ennen jonkun valitsemista, on ennakoitavuus. Ei persoonallisuus, ei se kuinka paljon ihminen rakastaa eläimiä, ei se kuka antaa eniten herkkuja. Ennakoitavuus. Kissa rakentaa turvallisuuden sen varaan, mitä hän kystyy ennakoimaan. Ihminen, jolla on vakaa rutiini, joka liikkuu rauhallisesti, tuon johdonmukaisella sävyllä, ei muuta käyttäytymistään äkillisesti, on ihminen, jonka kissa pystyy lukemaan helposti. Ja kun hän pystyy lukemaan jonkun, hän rentoutuu. Ja kun hän rentoutuu, hän lähestyy. Sinulla on todennäköisesti ennakoitavampia tapoja kuin päivittäin huomaat. Ja kissasi huomasi sen paljon ennen kuin sinä itse tiesit siitä. Toinen asia on tata, jolla reagoit ensimmäisessä vuorovaikutuksessa. Kissoilla on hyvin tarkka assosiatiivinen muisti. He eivät unohda, miten heitä kohdeltiin ensimmäisessä kohtaamisessa. Jos ensimmäistä kertaa lähestyessäsi laskeutuit alas, odotit, annoit hänen tulla luoksesi omaan tahtiinsa. Se rekisteröintyi pysyvästi. Jos joku muu talossa meni suoraan, yritti ottaa syliin, takotti kontaktin ennen kuin hän oli valmis, sekin rekisteröintyy. Ei ole väliä kuinka paljon tuo ihminen yrittää sen jälkeen. Ei ole väliä kuinka paljon hellyyttä hän tarjoaa seuraavina kuukausina. Ensivaikutelmalla kissaan on koido, joka ylittää se mitä useimmat ihmiset kuvittelevat. Teit todennäköisesti oikein tietämättä, että sinua arvioitiin sillä hetkellä. Kolmas asia on tuoksu. Tämä vaikuttaa perusasialta, mutta menee paljon ilmeistä pidemmälle. Kissa ei vain tunnista tuoksuasi, vaan oppii yhdistämään sen tieteen tunnetilaan ajan myötä. Jos joka kerta kun olet lähellä ympäristö on rauhallinen, ääni on kehmeä, kosketus on hellä ja kiireetön, tuoksusi alkaa merkitä hänelle turvallisuutta tasolla, joka ei ole tietoinen eikä rationaalinen. Se on visceraalinen. Se on sama mekanismi, joka saa kissanpennon rauhoittumaan öytinsä tuoksulla. Ajan myötä tuoksusi yksin, vaatteessasi, tuolillasi, sängyn puolellasi, riittää jo hänen rentoutumisensa vaikka et olisi läsnä. Sinusta tuli hänelle aisteellinen referenssitiste tarvitsematta tehdä muutakin olla se, kuka olet. Neljäs asia on tarjoamasi huomion laatu, ei määrä. Monet luulevat, että kissa valitsee sen, joka viettää eniten aikaa hänen kanssaan tai antaa eniten hellyyttä tai herkkuja. Se ei ole niin. Kissa valitsee sen, joka tarjoaa huomiota oikealla hetkellä ja oikealla tavalla, joka pysähtyy sen, mitä tekee, hänen lähestyessään, joka ei vaadi, kun hän vetäytyy, joka huomaa milloin hän haluaa kontaktia ja milloin haluaa jäädä teidän rauhaan. Tämä tarkka eläimen tunnetilan lukeminen on se, mikä luo vahvimman ja kestävimmän siteen. Ja se on taito, joka monilla ihmisillä on teidän luonnostaan ilman, että he ovat koskaan tajunneet sen olevan juuri se, mikä toimii. Viides asia on missä olit hänen vaikeiden hetkensä aikana. Kissat muistavat kuka oli läsnä kun he olivat seiroita, teloissaan tai käymässä läpi intensiivistä stressiä. Eläinlääkärikäynti, muutto, sopeutumisjakso johonkin uuteen. Näissä hetkissä kissa rekisteröi kuka pysyy lähellä pakottamatta, kuka tuhui hänelle rauhallisella ja matalalla äänellä, kuka yksinkertaisesti oli siellä tarvitsematta tehdä muuta. Tämä assosiatiivinen muisti on se, mikä vahvistaa valintaa, jota oli tehty vähitellen, hiljaisuudessa, pitkän ajan kuluessa. Jos oli tuo läsnäolo jossain vaikeassa hetkessä, kissa ei ole unohtanut eikä koskaan unohda.
6. asia on jotain, mitä lähes kukaan ei mainitse, mutta joka tekee kaiken eron. Kissa valitsee ihmisen, joka yrittää vähiten kontrolloida häntä. Ei siinä mielessä, että ei välitä, ei siinä mielessä, että antaa tehdä kaiken ilman rajoja, vaan siinä mielessä, ettei kohtele kissaa helluuden kohteena, jonka täytyy vastata hoitajan odotuksiin. Joka halaa kun hän ei halua, joka jahtaa kun hän pakenee, joka tulkitsee jokaisen itsenäisyyden merkin henkilökohtaisena hylkäämisenä, tämä ihminen menettää pisteitä hiljaisessa arvioinnissa, jonka kissa tekee joka päivä ilman kenenkään huomaamista, ja joka antaa hänen olla se, mikä hän on, joka kunnioittaa hänen tahtiaan ilman katkevuutta ja ilman vaatimuksia. Tämä ihminen kerää luottamusta tavalla, joka ei ole koskaan eksplisiittinen, mutta josta tulee ajan myötä täysin kiistaton. Jos saavumme kohtaan, joka yhdistää kaiken aiemmin solutun. Kissan valintaa ei tehdä yhtenä päivänä eikä sitä voi takottaa millään tietoisella konnistuksella. Se rakennetaan hiljaisuudessa, toistoissa, pienissä elissä, jotka kertyvät viikkojen ja kuukausien ja vuosien aikana. Joka kerta kun olit läsnä tunkeutumatta, joka kerta kun kunnioitit hänen tilansa odottamatta tunnustusta, joka kerta kun olit rauhallinen läsnäolo hetkessä, joka olisi voinut olla vaikea, sinua valittiin tietämättä, että prosessi oli käynnissä. Ja kun kissa viimein tulee, kun hän käy makaamaan lähellesi, kun hän hakee sinua kaikkien saatavilla olevien ihmisten joukosta eikä etsi ketään muuta, hän sanoi jotain hyvin yksinkertaista ja samalla hyvin syvällistä, että kaikesta, mitä hänen ympäristössään on, sinä olet se, joka tuntuu turvallisimmalta, joka tuntuu kodilta, joka tuntuu hänen omaltaan. Kiitos, että katsoit loppuun asti. Nähdään seuraavassa videossa.